Joo, hyvät ystävät. Kiitos Tuuli. Lupasit liikaa. Joo. Mä tuossa kun kuuntelin Maria, niin ajattelin, että tuossa selkeä tavoite, jos en nyt vielä sen ohjelman sisällöstä, vaan se, että voi että, jos tämän vuoden lopulla minä pystyisin puhumaan yhtä niin kuin sähäkästi ja innostuneesti ja sillä tavalla tykittämään kiertotaloudesta kuin mitä Marinin yksi tavoite olisi niin kuin saavutettu. Joo, hyvät ystävät, kyllä pakko tässä kysyä, että jännittääkö minua? Joo, jonkun verran. Ja sitten tunnenko painetta? Joo, tunnen. Että tässä on sekä Ilona että Leena ja vähän Marikin luonut painetta, mitä kaikkea. Ja sitten Tuuli vielä tässä kysyit, mitä aiomme saada aikaan. Niin, ja ymmärrän kyllä, että iso haaste, mutta haaste on hyvä ja se on isänmaan näkökulmasta äärimmäisen tärkeä. Sen takia minä varmaan tässä seison. Toi otsikko, joo, minä pohdin enempi kuin ehkä sit ihan mitä me tullaan tekemään. Mutta tämä kuvan, että minultahan te ette voi, mä toivon, että edes odottaa, että mä puhuisin substanssia kiertotaloudessa tässä vaiheessa. Siihen ei ole edellytyksiä, mutta että tuo kuvavalinta tuossa, se mä halusin vaan viestiä, että toivottavasti kuitenkin kaverin arvot ovat kohdallaan. Toi on äitienpäivä lahja vaimolleni, valmistui tuossa kesäkuulla, ja siis ihan omin käsin tehty. Ja sitten sen lisäksi pitää teille muistaa, että on tullut purettua 12 vanhaa hirsitaloa ja 10 niistä on tullut pystytettyä ihan kaikkea, ei omin voimaa, mutta kuitenkin edelleenkin jälleen se, että arvot tällä taustalla on kohdalla toivottavasti. Joo, siis mä lähdin tästä omasta maailmasta, niin siitä mitä minä tällä hetkellä paljon puhun erilaisissa tilaisuuksissa tällä viikolla, viime viikolla paljon. Eli me paljon puhutaan siitä, että me kaikki varmaan hyväksytään tuo, että toimintaympäristön muutos on tällä hetkellä nopeampaa kuin koskaan. Ja meillä on etuoikeus nyt, ketkä ollaan näissä hommissa mukana, elää tätä vaihetta, jossa digitalisaatio ja ilmastonmuutos ovat ne todella ne megaluokan trendit, jotka siis vaikuttavuudeltaan ja nimenomaan nopeudellaan muokkaavat maailmaa, mitä ihmiskunta ei varmaan koskaan kokenut. Molemmat erikseen olisivat ihan valtavia, ja sitten kun ne on yhtä aikaa. Ja kun näin on, ja varsinkin jos palataan tuon otsikkoon, niin me on helppo sanoa se, että tämä toimintaympäristön muutos on nopeampaa kuin koskaan. Mutta se, että ajattelemmeko me samalla, että siitähän seuraa, että meidän uudistumisen on oltava nopeampaa kuin koskaan. Ja ilmastonmuutos, kiertotalous, nämä ovat aivan tämän asian ytimessä. Meidän pitää tehdä jotakin. Eli mä lähestyn sitä niin kuin tältä tekemisen kautta, talouden kautta ja se, että minkä haasteet edessä me joka tapauksessa ollaan, haluttiin tai ei. Tähän liittyy vielä sit se, että kun näin on, niin meidän osaamisenhan pitää niin kuin uudistua nopeammin kuin koskaan. Asiassa kuin asiassa. Joo, tämä... Minun piti vähän aikaa puhua yli, että mä sain tällaisen kuvan, johon sisältyy omat riskinsä. Miksi mä tämän kuvan halusin? Tämä liittyy ensinnäkin tuohon tilaisuuteen, minkä tienhaaratilaisuuteen Sitrassa, jossa tosiaan kolahti, kun Pekka Haaviston sitaattia toistettiin, että Pekka Haavisto on syntynyt hiilineutraaliin Suomeen. No heti googlaamaan Pekan ikää, no sitten siitä seurasi, että okei, no minäkin olen varmuudella sitten syntynyt, jos Pekka on kerta syntynyt. Ja sitten sit mä pohdin sitä, että me puhutaan, että meidän Suomen tavoitteena on siirtyä hiilineutraaliin Suomeen 2035. Minkä takia me näin sanotaan? Miksei me sanota, että Suomen pitää palata? Se on viestinnällisesti ihan toinen juttu. Ja
edelleenkin sitten, mä ajattelen niin kuin talouden näkökulmasta, että joskus täällä Suomen PKT per capita oli jotakin 4 500 euroa. Ja nyt me ollaan siellä 45 tai jossakin sen tyyppisessä tällä hetkellä. Tässä on omalla tavallaan hinta siitä. No taas itse ajatellaan sillä tavalla, että taloutta ja ympäristö ei pidä asettaa vastakkain, ei ole mitään syytä. Ja se, että se haastehan tulee, että kun me palataan siihen hiilineutraaliin aikaan, niin se ei tarkoita, että me palattaisiin PKT:ssa sinne 4 500. Meidän pitää hoitaa nämä kaksi asiaa niin kuin yhtä aikaa. Ja sehän vaatii siis niin kuin valtavan uudelleen ajattelun, teknologisen ajattelun ja niin edelleen. Siitä syntyy se haaste, eikö niin? Mutta viestinnällisesti. Palataan. Joo. Edelleenkin sitten se, että mitä ymmärtää, että jälleen kerran, että kuka meitä haastaa? Meitä haastaa yksilöt. Kuluttaja, asiakas, äänestäjä, joka tekee, siis johtaa tätä globaalia murrosta, siis omalla tavallaan se pakottaa yritykset uudistumispakkoon. Me menemme kova vauhtia nuoret edellä kohti sellaista maailmaa, jossa arvopohjaiset valinnat vaan kasvavat ja kasvavat. Eli siis me ollaan niin kuin, siis yksilö on siellä meidän takana, joka meitä ajaa, vaikka nyt tässä kiertotalousasiassa. Okei. No sitten edelleenkin tätä, niin kun nämä kuvathan paljastaa teille, että mitä puhujan päässä liikkuu, mitä puhuja erityisesti, mitä ohjausryhmän puheenjohtaja erityisesti ajattelee. Ja mullahan siis tämä, siis, että mä siinä aikana niin lupauduin, niin on tosiaan tämä isänmaa, mutta se, että kun paljon puhun uudistumisesta niin, ja Suomen tulevaisuudesta, me halutaan olla kiertotaloudessa edelläkävijä, me ollaan niin kuin mainen mielessä tällä hetkellä, mutta sisältöä meidän pitää saada nopeasti. Ja tämä on niin kuin Suomen näkökulmasta, me ollaan niin kuin todella isojen mahdollisuuksien äärellä. Siis, niin kuin tuo otsikko nyt tuossa on, että Suomi eli me lähdemme niin kuin tähän digitalisaation ilmastonmuutoksen niin kuin kiihdytysvaiheeseen, niin paalupaikalta me kaikki tunnistamme sen, että kiertotalouden ratkaisut on hyvin pitkälle teknologialähtöisiä, hyvin pitkälle teknologialähtöisiä. Meillä on valtava osaaminen ja tämä suomalainen arvopohja, joka varmasti on jo yksistään ollut paljon auttamassa siinä, että me ollaan siinä tilanteessa, mitä Mari ja Leena ja Ilona kuvasivat. Ja että me emme pysty tästä rakentamaan niin kuin todella tätä edelläkävijöyttä, niin kyllä kai me jonkun verran sitten ollaan tumpeloineet. Sitten me lähdemme paalupaikalta ja meidän pitäisi pitää ja niin kuin nähdä tämä siis isona mahdollisuutena. Siis tosi positiivinen asia. Joo, sitten kun en uskalla itse vielä oikein rintaäänellä mitään sanoa, niin tuolta otin Korosen Pertin twiitin, en mitä erikseen Pertiltä lupaa siihen kysynyt, mutta minusta hänen on sopiva auktoriteetti tähän näin, kuinka Pertti tuossa tammikuulla Heikin päivänä kirjoitti, että mutta allekirjoitan tämän sinänsä, niin tarvitaan jättiläismäiset investoinnit, kun tehdään uusi ei-fossiilinen kiertotalouteen perustuva teollinen vallankumous. Olkoon tämä meillä tavoitteena. Ja sitten, tässä on kuva. Tämä on nyt tällainen, siis helmikuun 5. päivä, Runebergin päivänä. Mä toivon, että vaikka itsenäisyyspäivänä tänä vuonna. Tämä kuva on jalostunut tosi paljon. Meillä on täällä siis tämä äsken tuossa Pertin twiitissä ollut fossiilinen maailma, ja tuolla meillä on se ei-fossiilinen maailma.
ja nyt sitten tämä kiertotalouden niin kuin rooli tässä, mitä kaikkea meidän pitää tehdä, siis niin kuin noita tekemisiä tuolla, ja nämä tekemiset sinänsä, että toivottavasti tosiaan meidän ohjelma, mikä valmistuu, niin se tulee sisältämään sit paljon kaikenlaista tekemistä, ja sitten tulee tekemään paljon ne, siis johtamiseen liittyviä asioita, ja totta kai me emme selviä ilman näitä normipohjaisia ratkaisuja, lainsäädäntöä, mutta toivottavasti kuitenkin, eikä toivottavasti, vaan se on itsestään selvää, että noita sinisiä pallukoita täytyy olla kaikista eniten. Mutta meillä on niin kuin erilaisia keinoja rakentaa sitä polkua tuonne. Joo, no tämä sitten itse tähän ohjausryhmän työskentelyyn tuossa. Tosiaan Ilona ja Leena jo viittasivat tähän hallitusohjelmaan ja siellä on niin kuin selvä kirjaus. Ohjelmassa asetetaan tavoitteet, määritellään tarvittavat toimenpiteet ja varataan tarvittavat resurssit kiertotalouden edistämiseksi Suomessa. Se on se lähtökohta. Omistajan tahto. Joo. Ja sitten tässä pari sanaa tästä organisoitumisesta. Eli yllätä lähdetään, niin toivottavasti jonakin päivänä tämä näkyy sitten, tämä meidän työskentely valtioneuvostotasolla jonkun asteisena statementtinä, mutta että ohjausryhmän näkökulmasta tietysti tämä ilmasto- ja energiapoliittinen ministerityöryhmä Krista Mikkosen johdolla on se, kenelle me raportoidaan. Ja tosiaan sitten ohjausryhmä löytyy ne, ketä kaikkea meitä siellä on, niin erikseen, mutta että tuo siis kokoonpanohan koostuu siis tosiaan poikkihallinnollisesti eri ministeriöistä ja sitten on asiantuntijoita eri niin kuin tärkeistä niin kuin sidosryhmän tahoista. Ja niin kuin mä ohjausryhmän kokouksessa sanoin, että henkilökohtaisesti ja mulla on niin kuin tosi tärkeää ei se, että mistä kukakin tulee, mistä ministeriöstä vastaavaa se, vaan mitä asiantuntemusta itse kukin siihen pöytään tuo. Teemaryhmät, mä palaan näihin, että siis näitä syöttöjä, mitä mä sitten odotan tietyiltä alueen palasien, niin sitten työjaosto. Ihan Tainalta kysyi, että mikä se Ammun oikea nimi on, mutta hän sanoi, että kyllä kaikki tuntee täällä näin, mutta Anna-Maija Pajukallio vetää työjaostoa, auttaa meitä ja sitten on sitten sihteeristö Temmistä ja Ymmistä meidän apuna. Mä tähän osallistamiseen palaan erikseen. Mutta tosiaan nämä teemaryhmät. Näistä pari sanaa me ollaan nyt tosiaan siinä eka kokouksessa sovittiin, että nuo neljä kiinteistö- ja rakennusalaa, kunnat ja alueet, raskas teollisuus ja sitten nousevat liiketoimintamallit ja teknologiat. Tarvittaessa, jos vaan tunnistamme, että tarvitsemme syvää osaamista näkökulmaa joltakin muulta alueelta, niin niitä voidaan hyvin sitten nimetä. Sillä tavalla me ollaan kahteen ensimmäiseen saatu kiinnitettyä puheenjohtajat ja sanon ne nyt tässä, eli kiinteistö- ja rakennusalaa, niin FIRAn toimitusjohtaja Jussi Aho on lupautunut lähteä vetämään sitä ja nyt meillä seuraavana vaiheena on sitten Jussin ja meidän kanssa katsoa, ketä sinne teemaryhmään valitaan. Itse korostan kovasti, että siis niin läheltä sitä itse tekemistä, niin läheltä sitä käytäntöä, niin läheltä bisnestä kuin mahdollista, meidän täytyy saada sitä näkemystä ja sitä kautta ihmisiä. Näin. Ja olen kovin iloinen, että Jussi saatiin. Yhtä lailla olen iloinen, että saatiin Minna Arve, Turun kaupunginjohtaja, kunnat ja alueet, tuon teemaryhmän vetäjäksi ja näin. Ja nyt sitten
istutaan taas tänä iltapäivällä vielä alas pohtiaksemme näiden vetäjiä. Nyt on mukavasti jo noussut nimi ja katsotaan, miten onnistumme tässä näin. Mutta se, että ideoita, ajatuksia, niitä me odotetaan täältä teemaryhmistä. Kiertotalous tehdään yhdessä, yhteistyössä. Se on niin kuin tosi tärkeää. Tuossa on nämä avainpelaajat, yritykset, kansalaiset, valtionhallintokunnat ja alueet. Niin kuin sanoin, niin siis tosissaan se, että me tarvitaan sitä asiantuntemusta, me ei tarvita sinne eri niin kuin viranomaista muuta vastaavaa tahoa, vain asiantuntemusta. Ja se, että on niin kuin tosi tärkeää nimenomaan tässä näin, ja että kun me rakennamme suomalaista kiertotalouteen perustuvaa yhteiskuntaa, niin siitä olkoon siilot tosi kaukana. Siilojen varaan, ja niin kuin me emme sieltä tämä isänmaallinen näkökulma ja tosiaan ne korkeat tavoitteet eivät kumpua, vaan tästä yhdessä tekemisestä. Toivon, että kukaan meistä ei omi itselleen kiertotaloutta. Ei ainakaan ohjaa ryhmä. Mutta toivottavasti myös kukaan muukaan, vaan se, että olisi tosiaan yhdessä kunnianhimoiset tavoitteet ja isänmaallisessa hengessä. Oliko se sattuma, kun mä sanoin sen itsenäisyyspäivän, niin että me tähtäämme siihen. Onko se niin liian rajua kiristää meidän aikataulua vuoden vaihteesta niin itsenäisyyspäivän? No, joo. Se voi olla, että tämä jäi mieleen tästä puheenvuorosta yhtä lailla kuin Marin puheenvuorosta jäi se luku 27%, kun se oli. Me tuossa Ilonan kanssa mietittiin, että kumpi voisi viitata sen tiedon, mutta ei meistä kumpikaan uskalla. Tavoitteinen laaja osallistaminen, tämä on sydämen asia itselleen. Laaja osallistaminen ja vahva viestintä. Sillä on tosiaan laaja osallistaminen. Minulla on tuossa henkilökohtaisesti kokemusta vähän tästä asiasta, ja mä tykkään erityisesti tällaisesta nykyaikaisesta tavasta osallistaa. Eli niin paljon kuin me vaan voidaan suomalaisia aktivoida verkon kautta, niin aina parempi. Mutta että varmasti järjestetään työpajoja, joku yhteys kansainvälisen puoleen, ehkä joku kansalaisraati, ja sitten on näitä virallisia eduskunnan valiokunnita. Eli mä vaan haastan kaikkia teitä, mitkä täällä on, niin olkaa aktiivisia. Teitä ei ole unohdettu, teitä ei ole syrjäytetty, kanavia tulee olemaan. On tärkeää, että näin. Mä oon itse tässä aloittanut, en voi tätä kaikkia tavata, mutta kuitenkin, että nyt on yli 10 on sovittu kalentereja, ja varmaan tulee paljon vielä, että keskeisiä tahoja, kahdenkeskisiä tapaamisia, niin oppia ymmärtämään, mitä kaikkia odotuksia on. Eli tavoitteena todellakin laaja osallistaminen ja vahva viestintä. Meidän eka kokouksessa kirjattiin ylös niitä odotuksia, mitä ohjausryhmällä on, ja tuossa on osa niistä. Kokous oli hyvä. Toivon, että me pystymme pitämään saman hengen yllä, mikä meillä oli. Ja ehkä tuon arvovalintoja, mitä tuolta nostan, mutta ehkä tuon äskeisen perusteella nostan tämän innostuksen. Ainakin Mari sanoi tuossa, että nyt on se momentum ja edelleenkin se, että se on hemmetin hyvä lähtökohta, että ei ole sitä vastarintaa, ei ole, että kukaan sanoo, että kiertotalous on huonoa, sitä pahaa asia ja näin edelleen. Harvo on tullut oltua näin helpon projektin tiimoilta, että tämmöinen lähtökohta. Mutta siis se innostus, sitten mä nostan tuon isämaallisuuden sieltä edelleenkin, siis, että tämä on meidän suomalaisten, tämä on meillä iso mahdollisuus ja me voidaan tehdä tässä edelleen paljon. Yrityslähtöisyys ja ehkä vielä sitten omalla tavallaan kaikista tärkeintä tuo konkretia ja tulokset. Mäkin huomaan, on tullut viittailtua tämän nykyiseen ja edelliseen hallitukseen, että missä itossa viipyy se konkretia. Huomaan, että tässä on kohta samojen paineiden alla. Että voi tulla samanlaisia twiittejä. Mutta se, että joka tapauksessa niin konkretia on se, mitä siis sen täytyy olla siinä meidän työskentelyssä.
on niin paljon sitä hyvää pohjatyötä tehty Sitran YM-toimesta, että nyt on aika tosiaan niin näin tehdä. Joo, tämä on vähän pikkusen ehkä kesken, mutta ei mennä siihen sen enempää. Niin joo, siis nyt on tulossa myöskin aurinkopaneelit tuonne katolle. Mutta hyvät ystävät, tällaisia ajatuksia ohjausryhmän puheenjohtajalla ja saitte vähän, pääsitte vähän siis sisälle allekirjoittaneen aivoihin tässä asiassa, mitä siellä liikkuu. Kiitoksia. Otetaan sekä kättely että tämä. Kiitos paljon. Joo. Kiitos Reijo. Mä sanoin, että tässä kuultaisiin, että mitä aiotaan tehdä, ja kyllähän me aika pitkälti kuultiinkin. Kiitos kovasti. Mä palaan tänne vielä tähän yhteen pallokuvaan, koska jos me nyt katsotaan tätä kuvaa, ja ohjausryhmän puheenjohtaja toivoi, että tässä on enemmän järjestystä ja vahvempia palloja, kun itsenäisyyspäivä koittaa, niin eikö se ole aika selvä toimintasuunnitelma sille, mitä tässä aiotaan tehdä? Eli kysymys on hyvin monitahoisesta asiasta. Sitä kaksi edellistä puhujaa molemmat hyvinkin kuvasivat. Kysymys ei ole vain jostain yksittäisiin materiaalilajeihin liittyvästä ilmiöstä, vaan kysymys on koko talouden mittavasta transformaatiosta. Ja meidän tehtävä, pitkälti meidän, jotka tässä huoneessa nyt istuu, niin on pitää huolta siitä, että vuoden kuluessa siihen saadaan suunnitelma. Reijon tehtävä on pitää huolta, että me saadaan se tehtyä, niin kai se, eikö se ole se ohjausryhmän puheenjohtajan homma. Eli näillä elkeillä lähdetään...